Huhhuh, terve! Nyt on loma reissut heitetty ja huomannut, että siellä rupesi pikkusen tuo painokin nousemaan. Kaiken käyrää mennyt yläreunaa pitkin. Aika lailla liian pitkälle, mutta hei, siihen tehdään taas tänäkin vuonna sitten korjausliike. Ja nurkkapaja on pikkusen päässyt sekaisin lomareissun jäljiltä, mutta... Mutta niin vaan äkkiä huomasin, että oho, että meillä on 2 viikkoa ihan oikeasti aikaa vähän reilu kyykkyjahdin aloitukseen. Ja viikko, kun alkaa uusi jahtikausi. Ei herran jumala sentään, mulla on kaikki tekemättä. Nyt on pakko niin kuin oikeasti saada järjestys näille videoille, että keretään tekemään ennen kuin alkaa kyykkyjahtikausi, koska ei sitten tehdä enää mitään lisävideoita sinne perään. Nyt pitää ryykästä monta videota tuohon yhteen putkeen. Meillä on Miguelon uutta musiikkivideota ja sitten meillä on kiväärihakuvideota. Itse asiassa tämä on muuten se video, missä haetaan se kivääri eräkellarilta. Valmistellaan vähän ja kerrotaan, mitä on touhuttu. Ja mennään kohti sitten muutaman videon jälkeen, niin kyyhkyjahti, kun se pitää saada äkkiä sitten purkkiin, kun saadaan aloituspäivä hoidettua. Mutta veneilemässä oltiin Kuopiossa ja 8 vuorokautta oltiin veneilyreissulla. Lähdettiin sinne Leppävirta, Kuopio, Varkaus, Savonlinnassa käytiin ja muuta. Sitten tulossa oma video tietenkin, koska eihän mä nyt malttanut olla sieltä mä mitään kuvaa. Mulla oli roneet ja kaikki mukana siellä ja tehtiin hienoja pätkiä ja käytiin vaikka ja missä. Tulee ihan oma video, eli oma lomavideo. Tuossa sitten jossakin vaiheessa pannaan se sinne johonkin väliin, kun kerkeän tekemään sen, mutta tässä pari pientä maistista siitä, minkä muista siellä oli ensimmäistä kertaa sulussa. Taipaleen sulku Varkaudessa oli aika semmonen iso. Se oli hieno. Se oli jännittävää, mutta onnistu. Ei mitään hätää, molempiin suuntiin vielä. Savonlinnaan mentiin ja mennettiin olla siellä yötä sitten siinä se helteinen päivä justiin. 32-33 lämmintä, no ei sitä mitään tullut. Siellä tuskailtiin vähän aikaa siellä Kierskinen laiturissa ja sitten pois. Mutta hauska juttu, nähtiin norppa. Se oli mahtavaa. Nää ei tuu siihen, niin mä en jaksanut kuvata koko videota. Video tulee olemaan se Kuopion reissu enemmänkin sitten lomavideona. Mutta nähtiin norppa. Toki se oli siellä jossakin siinä lähellä torja, kun ajettiin veneellä Olavinlinna. Olavinlinna näkyy tuossa. Se oli aika hieno. Kyllä, ulkoa päin toki. Ajettiin sitten veneellä sinne johonkin toriin, mikähän... Katsotaanpas sen paikan nimi. Haapasalmi. Joo. Kuitenkin siinä torin vieressä, missä on te vieraspaikkoja, niin siinä oli norppa kivellä. Minä innostuin, että jes, me nähtiin norppa. Ei mitään, hieno juttu. Laitoin Instagramiin siitä pientä pätkää. No, kävi ilmi, että tämmönen kaveri, kun nimeltään kuin Arto Lötjönen, seuraa näitä videoita, terveisiä Artolle. Ja on itse asiassa veistänyt ja suunnitellut sen norpan. Näin hän sanoi. Ja sitten hän vielä lähetti terveisiä. Pieni hetki, kun mä löydän Arton täältä. Niin, Arto laittoi viestiä, että lähetä joskus videolla terveiset, niin saan vävyynketaleen kateelliseksi. Terveisiä Artolle ja kateelliselle vävyynketaleelle, kyllä. Oli hienon norpan 20 vuotta sitten Arto veistänyt siihen. Hieno juttu, kiva kuulla ja oli muuten ihan näköinenkin. Pointsit siitä. Hashtag lajin tunnistus. Onhan se jahtikausi jo niin pitkällä ja taikastaan niin lähellä. No on se pitkälläkin se edellinen uusi on tosi lähellä. Me ollaan kuitenkin nyt kun tultiin sitä reissusta, niin vietiin kyyhkyille ruokaa. Minä kannoin siellä kyyhkyille. Vietiin varmaan olisiko se 6-7 ämpärillistä nyt. Markus oli vienyt ystävällisesti jo vähän aikaisemmin sinne 2-3 ämpärillistä, että saadaan niin kuin homma. Mika ei ole tehnyt taas mitään. Ihme juttu. Mikalla on muuten itse asiassa. Mä tilasin Motonetista, kun meillähän on siellä se sorsa ja sitten meillä on tuo kyyhkypaikka ja molempiin pitää rakentaa kojut ja semmoiset puolikiinteät. Nyt mä tilasin riittävästi naamioverkkoa. Itse asiassa niin kuin Motonetista oli kaikkein halvimmalla, mä edes kysyn eräkeltä, kun näytti olevan niin laadukasta, että mä tilasin tämmöistä niin kuin suhteellisen huonolaatusta naamioverkkoa, mutta se pitää olla niin järkyttävän paljon. 3 naamioverkkoa, 1,4 metriä korkeita ja 6 metriä. Eli 18 metriä on nyt naamioverkkoa sitten, millä saadaan naamioitua sekä kyyhkypassi. Ja nyt Mikalla on työn alla kyyhkypassiin semmonen meille kätevä, niin kuin semmonen liikuteltava teleskooppi kyyhkypassi järjestelmä tai mikä tahansa passi, mutta naamioverkko pannaan siihen. Sitten siellä on tekeillä myös meillä se sorsa paikkaan, oikein kunnon semmonen puusta pysyvä paikka, niin siihen tarvitaan verkkoa. Mutta niistä tulee toki omat videot, en tiedä missä välissä, mutta jossakin välissä ennen kyyhkyjahtia ja ennen, se on varmaan pantava se kyyhkypassi homma siihen
kyyhkyn panosammunta videolle. No, mietitään tätä myöhemmin. Nyt vaan mennään nopeasti eteenpäin ja pannaan tulemaan uusia juttuja. Täällä on muuten tämmönenkin sitten iso paketti. Se on mysteeripaketti. Se avataan sitten vasta myöhemmin. Voi arvata, mitä siellä on, ja hukaan ei vissiin arvaa oikein. Mutta tehdään nyt niin, että mennään katsomaan se, vaan lopultakin se on aselupahan oli mulle tullut aikaisemmin jo, ja mä lopultakin pääsin hakemaan nyt sen kiväärin eräkellarilta. Mennään katsomaan se sieltä, kiväärinhakureissu. Sinne. No niin, nyt päästiin tänne eräkellarille. Mennäänpä katsomaan, että löydetäänkö me meille siellä, vaan on Timo myydyssä. Morjesta! Moro! Tuliko hyvään saamaan, kun täällä on näin hiljasta? No justiinsa, nyt saatiin äsken yhdet aseet luovutettua. Niin. Loistavaa. Arvaa, mikä tämä on? Ka. Poliisilta saanut jonkun... Muistutuksen. Saakot jo. On hankintalupa. Sait! Yes. Onko sä myynyt sen aseen jo pois? Eikö sä tikan valinnut vai sen sauerin? On se tuolla, kun mä oon sitä kyllä tuolla. Melkein jo pysähty sydämään. Onko pitänyt kukkaa käynnä? No. Täällä on osa porukkaa syömässä toista kertaa, jolloin kello on vasta kuin 12. Ihan hyvä meininki. On tullut nimittäin itsekin vähän syötyä, kun lomalla oltu. Niin... No on kyllä huomannut. Se on kyllä... Nyt... Mun mielestä sulla on se grilli ollut päällä koko ajan. Nyt pitää lopettaa pariksi viikkoa syöminen ja lähteä mettään juoksemaan. Huomenna olisi tuo riistakolmio. Jaha. En tiedä, jaksaako mennä, kun on oppinut nukkumaan niin myöhään, että herää vasta 8 aikaan, niin se on huono juttu. Nyt kun sulla on siinä vehkeet. Ohka. Mikä se on? Mauserin lippis, okei, selvä. Loistavaa. Sitten vähän tuollaista quick dryta, vähän tämmöistä, tämmöinen niin hengittävä lippalakki. Just, hengittävä lippalakki. Hinnat nousee. Se on hyvä, että sopii hinnat hyvissä ajoissa tonne. Vaikka nouseekin, niin ei vaikuta enää. Noita vissiltä paikannusvehkeitä kysellään nyt paljon. Kyllä tota Ultracomia ja Trackeria ja kyllä niitä nyt ja tota Karmin ja kaikkea niitä. Joka vuosi pitää päivittää ja aina vaihtuu softat ja ohjelmat. Se on niin se muussakin hommassa. Niin, nytkö olisi jalat? Kyllä. Onko näitä kaksia jalkoja? Mun pitää katsoa sitten laittaa siihen toisen optikakokoseen. Joo, löytyy. Ei ole pakko heti, jos ei sulla löytyy, ole niitä. Löytyy. Ja sitten, mähän sen mietin, että tarvitseeko mun nyt oikeasti lähteä niin kuin vertailemaan näitä putkia. Mulla on vähän kiirekin, mutta kyllä mä nyt voisin, mutta mitä sä oot mieltä? Meenkö suoraan vai optia kutoseen vai, no, vai niin rupeenko kokeilemaan noita vaihtoehtoja? No sanoisin näin, että sulla nyt on se optia kutonen siitä kolmesta, niin, se 18, niin... Toi on ihan yhtä laadukas, se on vaan siitä ykkösestä kutoseen. Mm. Ja nimenomaan suurriistalle tehty, että okay. Uskalla melkein, ota tuo, niin ei tarvi tällä pettyä. Mennä. Sillä meitä. Mennään. Mä otan, jos et osu, niin soitat sitten mulle. Niin. Joo, enkä mä nyt lähden sitä vertailemaan, mutta jos te tiedäkään niistä mitään. Siinä on 10 vuoden takuu ja Rimes on maahantuja, niin kyllä tuohon paketti uskaltaan. Vielä kauan. SFP. Hirve. Red Dot. Onko se nyt oikea tuo? Ei taas tuu. Joo, eli tää on se periaatteessa sama ristikko, mikä sulla on niinku nyttenkin. Niin. Ei tää vaan tuu siinä mitä opettelemista. Niin. 4C, niin se taisi olla. Kyllä. On mennään tolla. Siitähän on olemassa semmonen 2 dot semmonen ristikko, mutta niin. No nyt makuasia, sä oot ampunut sillä mikä sulla on nyt, niin on niin, samanlaisella, niin se on. Joo, ja tämä kun lykätään nyt sitten niin pikajalat molempiin, niin mä saanko ton? Tehän olisitte laittanut nuo valmiiksi, eikö niin? Kyllä. Mutta niin minä en halunnut, minä haluan itse laittaa. Tulee varmasti oikein sitten. Se on hyvä palvelu, mutta se on hyvä itsekin ihmetellä näitä, että tästähän jää varmaan just ylimääräisiä osia, eikö niin? No yleensä. Se jää. Mitä näillä tehdään? Yleensä on niin, katsotaan. Sitten täällä se on. Sielläkö se on? No. Eilen mun yksi kaveri kysyi tällaista, mutta mä... Sitä uskaltanut sitten myydä, kun haki nimenomaan poskipakallista. Niin, ei niin, melkein myyt jo. Joo. Poistetaan Teemun numero puhelimesta. Joo. Sitten myydään sitä pyssy pois. Nää sais kirjoittua tuon, minun on tuolla koneella semmoinen ohjelma, mutta mun on sen verran vanhan liiton mies, että mä teen tän nyt kumminkin käsin näin. Joo, on se joo, on kiva, että on paperilla asia. Niin kun on 30 päivää aikaista käydä näyttämässä sen. 30 päivää. Hyvin ehtii. Ja nyt on aikaa. Joo, hyvin ollut kyllä nyt pari viikkoa porukkaa liikkeellä, että
Mitä ne nyt ostaa sitten niin tähän aikaan? No kyllä se vielä tätä kalastuspuoltakin aika paljon menee ja tietysti tää nyt kun tähän Seinäjoelle tuli tää asemyynti, niin aseostajia niin on. Nyt tässä vaiheessa kun pitäisi olla jo. Niin, patruunaa haetaan paljon ja sitten meillähän on tosi laaja toi, niin kuin, toi vaelluskenkävalikoima. Niin, no se asia mulla on kunnossa, kun mulla on ne, en muista mitkä ne oli, härkillä jo. Miksi sä toit silloin sinne? Eikö ne? Joo. Viime syksyllä riekkojahtiin, kun mentiin. Joo. Se oli se uusi malli, mitä ei silloin vielä. Yes. Sulla oli vähän nyt... Ei ollut muuten helppo niitä koekäytä. Nyt pannaan testiin, että onko Härkilän parhaimmat kengät, uutuusmalli. Niin niin onko sitä mihinkään? Vai onko mulla rakot aamulla? Se on kenkiä, siitä ei kokkiä. Laittaisin. Katsotaanpas koneelta. Joo, se on varmaan tuolla verkkoa. Joo, itse asiassa on näitä paketteja, missä tulee tää powerbankki mukana, kun näitä tuli erää. Tää on ollut sellainen, kun tää yksi enää jäljellä. Se on 79 euroa, mutta 60 se voidaan myydä. Risto on siellä isyyslomalla. Niin, joo, Ristolla oli. Sillä tuli uusi jahtikaveri. Se onkin mukava. Riston kanssa pitikin tämän patruita katsoa, mutta kun se vissi on maanantaina töissä. Maanantaina töissä. Mä tuun sitten sitä käymään, mä Ristolle soitan, että nyt ne patruita. Me hitään justiin nimittäin, vielä on vaan kyyhkytestit. Oikein ollaan asialla. Onko käynyt kuinka? Parisenkymmentä kävi niin kuin vähässä aikaa, että pitäisi siellä nyt taas olla. Pitäisi siellä olla taas toimintaa. Joo, siinä on kyllä hyvä liha. Oh, se on kyllä melkein parasti. Ja otetaan talteen kaikki maksat ja sydämet ja niitä kato. Että ei koiralle niitä? Ei ole koiraa, vaikka olisikin. Ei varmaan saisi niitä osia. Ennen meni niitä rintoja vaikka sitten, mutta sydämiä. Otat kuule, se on 20 pussiin, 20 pakastat vaikka. Ne. Sitten johonkin retkelle, jo paistinpannulla parikymmentä sydäntä niin paistele. Aina niin kuin kuoruvia alumaa oikein. Ja sitten vähän jotakin hilloa sopivaa siihen ja jotakin ruisleipää ja muuta vastaavaa. Ja sitten siihen. Me pantiin noihin ruisnappiin, semmoisiin kuppeihin. Aina sydän sinne ja vähän hilloa ja ruohosipulia päälle. Joo. Yhtään ei muuten kuunnellut varmaan, mutta tästä kuuntelijasta lukee tuolla lapussa, että kyyhkyn sydämiä. Joo, tää hilloa. Joo, kyllä se on mukava, kun tää alkaa taas päästää vähän noita koiria. Koiria vähän irti. Ja niin, se on. Äskeistä vaan alkaa sekin. Koirat irti. No, mullakin siinä on keväällä kiinni sitten. Niin, yksi nuori koira, niin mukava sitä vähän viedä. Joo. Tehdään siitä. Joo, ei meillä ole tässä. Meillä on kyllä aikaa tässä. Aikaa on varattu. Joo. Joo, meillä on yksi kaveri tässä syömässä justiinsa, niin tässä 6-9 tuolta laitetaan. 60 sitten taas. Miten monta lappua se piti täyttää? Oliko se noin vaikeeta? Ei tää vaikeeta. Hyvä. Tänne vaan järjestyksessä. Niin. Neljä näitä. Kukaan ei häiritte millään tavalla. Helppo keskittyä. Se on niinku... Joo, ei ole kans hirveästi kalaa nyt kyllä olevinansa ehtinyt. Ajattelen nyt ensi kuukauden jälkeen, siitä muutama kuukausi on jo jäät, niin pääsee pilkille. Niin joo, pilkikausi odottaa. Joo. Mennäänkö taas tänäkin vuonna sinne niin... Ei tänä vuonna voitais nyt, se olisi mennäänkö kyllä. Mennäänkö taas tänäkin vuonna sinne Saarijärvelle pilkille? Se oli niin kiva viime keväänä, että mennään nyt taas sinne. Tänä vuonna mennään ihan vissiin. Tai ensi kaudella, sanotaan näin. Niitä on hei justiinsa. Justi on kyyhkökausi, sitten on sorsaa, sitten on sitä ja tätä ja tuota ja... Niin ja sitten nyt kun sulla on vielä hirviähti niin, nyt tänä vuonna. Ei mulla ole kauhean ressi päällä. Tää on kesä sairas omaa puoli vuotta. Niin. Oikein pistää lasit päähän ja tarkistaa nyt, että kaikki niinku... No niin. No niin. Neljä paperia. Neljä paperia. Jokaiseen allekirjoitus samahan kohtaan. Sä oletko laittanut jo vai? Mä oon laittanut jo. Asia selvä. Ostajan allekirjoitus. Ostajan allekirjoitus. Noin. Ja ostajan allekirjoitus. Noin. Mahtava homma. Ykkönen, kakkonen on sulle. Näitten kanssa meet tonne poliisilaitokselle. Varaat sen ajan. Kyllä. Kolmonen lähtee täältä meiltä sinne. Tässä huolimattomasti niinku ja laitot nämä. Nelonen. Kattokaa nyt. Ne ei ollenkaan tasan nyt nuo reunat. Jatka vaan, mä teen niin, sitten kolmonen jää meille ja nelonen. Ja kolmonen lähtee sinne ja nelonen jää meille. Ja minä varaan sinne ajan palloslaitokselle. Kyllä. Ja nyt tulee se ihani osuus. Maksaminen. 10.01.80. Ryppää kuunnellut.
Mikä? Niin, 10.1.1972. Joo, mä niin nuori oon. 78 liiva. No niin, sitten korttikoneen. Oi, tää on mahtavi osuus aina. Ai, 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 ai. Tää ei varmaan mene lähimaksulla. Valitettavasti nyt se ei mene. Tällä kertaa tämä ei mene lähimaksulla. Oi jöstä, mun aina ihanaa tällä. Siirrytäänpä tonne pelkäinen paikalle taas. Nyt sitten mä soitan sitten, kun mä en saa asennettua näitä. Joo, meillähän Risto hoitaa niinku sen Risto, alueen pois peräseenikin jalaservin. Ai siis jos alueittain jää. Alueittain, joo. Mä tuon ne tänne sitten kaikki osina pussissa, että miten tämä laitetaan kasaan. Se on tyypillinen. Oliko teillä joku tapahtuma nyt tässä? 4.8. 4.8. Onko se niinku heti mikä päivä? Se on keskiviikko. Keskiviikko. Kyllä, koko päivä. Koko päivä. 9-5. 17. Joo. Mä tuun käymään silloinkin. Tuun käymään. Täällä on kaikki ase-edustajia ja vaate-edustajia. Ja katsotaan nyt, meillä on yksi tuossa pieni erilainen juttukin vielä vähän siihen lisää, jos me vaan ensi viikolla tiedetään. Okei. Okay. Tää on sellainen vähän spesiaali, mitä ei ole vielä ollutkaan oikein tässä kellään. Asia selvä. Näin tehdään. Tää pitäisi tulla nyt ennen sitä, tää pihalle tämä video. Niin. Se on mennyt ohi jo. Ensi viikolla 4.8. on tämmöinen. Ei kun se on 4.8. vaan seuraava viikko. Niin, mutta tämä video tulee ensi viikolla. Niin. Joo. Niin, tässä puhutaan tulevaisuudesta. Joo. Ensi viikolla 4.8. Kyllä. Kyllä. Näin tehdään, nähdään ensi viikolla ja nähdään myös seuraava viikolla. Kyllä. Yes. Kiitos. Saanko mä tuo. Annoin mä sulle vähän kaupantekijästä. Ai saa kaupantekijäisen löysit. Niin. Mikä se on? Mauseri? Asepussi. Mauseri-asepussi, joo, loistava. Kato, mä mietin, että tekottaa mukaan asepussi kotoa, mutta ei mun tarvikkaan. Niin. Rasvaa. Mä haen tuolta yhden kaupantekijän jutun sulle vielä. Liukuvuodetta. On liukuvuodetta. Onko sulla? Ei joo. Nyt mä rupesin oikein niinku voitelemaan. Universal Gun Grease. Okay. Kyllä. Se kuulostaa hyvältä. Eli sitä pannaan... Tää on oikeesti niinku. Siis, niin mä vaan sitä. Tänne lukon. Tänne siihen lukkoon näin, niin kyllä menee hienosti, ei pidä mitään ääntä. Ai se ja siäsele. Se äänihän on niin usein hienointa, onko jahtireissulla, kun tulee sinne miehikäs olo, kun saa niin kuulee sen äänen, kun pistää panoksen piippuun ja mitä ei tapahdu reissulla. Niin. Muuta. Mä laitan sen tänne näistä ja ihmettelen, että se on mikähän siellä. Täällä on. Ohjekirja on siellä. Enää me tarvitaan äänenvaimen niin ja se palataan siihen sitten ensi viikolla ja patruunoita ja muuta. Niin. Kyllä, se on siinä. Se on sillä selvä. Jep. Hyvä. Kiitos. Jep. Nyt äkkiä nurkkapaja asentamaan. No mutta nyt on. Pannaanpas nuo pois tuosta. Noin. Joku voi arvata, että nuo pehmeitä paketteja, kun voi heittää lattialle. Täällä on, äiti ei voi heittää lattialle. Nyt on tavarat. Kauhea. Kuitti ei halua katsoa ollenkaan. Jalat on siinä. Sä laitat jotakin lippiksiä vielä mukaan. Mitä nämä on? Tuolla on kuitit ja muut vastaavat. Sitten ostolupaa, paperit ja niin edespäin. Hihnaa, ne ei löytänyt missä se on, mutta ne etsii siellä sitä. Mauserin lippis, das original. Hieno juttu. Ja sitten mikäs tämä oli? Tämä oli joku eräkellari, kuule tämmönen. Onnistunut reissu alkaa eräkellarista. Jaha, dry lock. Ilmeisesti semmonen, mikä ei niinku ollenkaan... Joo, tämä tuntuu kyllä semmoista pehmeältä. Tai semmoiselta hengittävältä. Loisto juttu. Mehän voitais vaikka näitä arpoa jossakin vaiheessa, jos... Sitten laittoi mulle sitä liukuvuodetta mukaan vielä, että mä en tiedä, mitä se sillä tarjotti. Pakko olla hyvä, kun myyjäkin sanoi, että hyvää. Universal Gun Greaseä. Yes. Ja sitten meillä on, kurkataan sitä asetta nyt vähän sen kuitenkin. Tämähän tullaan sitten vasta laittamaan, niin oikeinhän nyt kerkeä millään, meillä on niin paljon kaikkea, mutta tämä kun saadaan sitten jossakin vaiheessa kasaan, siitäkin tulee oma video, mä en tiedä milloin se tulee, voi, mutta varmaan sitten kyyhkyjahti, sorsajahti jälkeen, mutta tässä ampumaankin mennä kyllä, että kerkeä sinne hirvijahtiinkin. No, onneksi se ei taas tullut mitään kiirettä, mutta kivääri on siinä, mahtava homma. Se on nyt lopulti kotona. Enkä mä ruun enää sitten miettimään, että ruvetaan tekemään vielä testiä, että mikä kiikari. Eihän mitenkään se voinut ehtiä. Toisekseen nehän näyttää kaikki ihan samalta. Ja kun meillä on jo tuo toinenkin optika, niin on sitten sama sarja. Se on aina kivaa, kun samanmoisia. Ja nyt on poskipakkakin sitten. Nyt ei tee poskipakkaa ollenkaan loman jälkeen, mutta sitten kun rupeaa laihtumaan pikkuhiljaa, niin tämä saa sitten sitä mukaan nostaa poskipakkaa. Nyt sillä ei tee mitään. Mm.
Kun saadaan tämä, niin mennään sitten ampumaan se isommikan kanssa oikein niin kuin privaattina liikkuvaa hirveä. Mutta nyt tärkeintä on kuitenkin jo kyyhkyjahti. Tavaraa, eli hernettä ja jyviä viedään nyt sinne joka viikko, kaksi viikkoa vielä aikaa. Viedään ruokaa niille. Se on se, mihin nyt tähdätään. Eli saadaan seuraavana sitten niin sinne kaikki se effortti niin sanotusti. Ja sitten kun sieltä ollaan selviydytty, niin sitten onkin jo sorsa. Ja siihen väliin tipotellaan näitä muita videoaiheita. Muun muassa kyttikoppi. No ei, yllätys, joku luuli, että nyt se on valmistunut, mutta ei ole, ei lähellekään sitten aloitettukaan. Sitä ei ole aloitettu millään tavalla, mutta nurkkakonttiasia. Eli tämä nurkkapaja on jäänyt pieneksi monestakin eri syystä. Se on ollut aina vähän pieni, nyt se suorastaan on jäänyt pieneksi. Ei suinkaan niin kuin tuon painokäyrän takia, vaan niin kuin muutenkin. Tavarat on niin paljon ja muutakin elämää on. Tässä saadaan tilaa enemmän. Niin nurkkapajakontti. Se on nyt edennyt tosi hienosti. Ja voin näyttää teille tässä nopeasti välissä, että tuli oma video siitäkin. Niin tässä on idea siitä, kolmiulotteinen, 8 metriä × 3.4 noin suurin piirtein. Se on tarkka, mä kerron myöhemmin, miksi on niin tarkka se toinen mitta. Niin tässä on vähän videota siitä. Teemu Heinonen, Villard Oy, Villard Oy Company, Somerolla. Niin siellä mennään käymään ja tehdään lopulliset kaupat, mutta se on nyt näin lähellä jo. Nurkkakontti on tulossa. Se on ihan varma, koska joku toinen tekee sen ja se tuo tuohon pihaan sen nosturilla. Niin se on hieno, että se tullaan katsomaan vielä ennen sorsajahtia tai jopa ennen kyyhkyjähtäkin voi olla. Mutta seuraava video on ehdottomasti kyyhkypatruunoiden testi. Nyt ei ole yhtään vielä, mutta annakaa hakemassa eräkellarin Ristolta erilaisia kyyhkypatruunoita. Me käydään ampumassa niitä vähän Maruksen kanssa, tehdään kuviot ja muut. Ja se on käytännössä seuraava video, koska sitten ei enää riitä eikä aikaa. Kenenkään odotella pitempään, jos jahti alkaa jo. Pitää saada patruuna päätettyä, tilattua, ehti jahti. Kyllä. Lomavideo tulee johonkin väliin sinne, että niin kuin mä sanoin viime videolla, että kyllä tulee muuten purskeita päästä videoita. Nyt mä menen hommiin. Mä oon käynyt pyöräilemässä. Mahtuu repohuusut jalkaan kohta. Hieno juttu, mutta nyt mä menen syömään. Mä oon laittanut uusia perunoita valhokastikkeella. Ai että.